jatkuvat, joten sieltä kannattaa se oma helikopterilento käydä nappaamassa tänään, kun se mahdollisuus on. Niitä nimittäin harvoin on, kun näitä helikoptereita tuodaan tänne. Ja näin huomaan, että Jukka Peltola päästi koneen irti ja sieltä taiteilijoita saavut laitettu päälle. Ja muistutan teitä, että tuossa koneessa ei ole moottoria. Se lentää aivan puhtaasti aurinkoenergialla tuon hinauksen voimin ja nyt omalla energialla siellä, joten sen päälle en laita edes musiikkia, mutta kuulette tuon hiljaisuuden. Savut koneen siivin kärissä ovat ihan näytöslentosavuja, eli ne ovat kiinnitty sinne siivien kärkiin ja Jukka sitten käynnistää ne lennon alkaessa. Ladies and gentlemen, the first aerobatic show number is now ongoing. There's Jukka Peltola flying with Acro. It's a glider aerobatic plane. No engine at all. The smoke coming from the wingtips is just for show. So he's enjoying, and I'm going to be a little bit quiet so you can enjoy how quiet this aircraft actually is.